Siellä tulee toinen. Uskaltaako tästä lähteä pois? Tää nyt vielä. Ne on ollut ennenkin tuossa. Tuo on kolmas tuolla toisessa ikkunassa. Ja ruokitaan tässä. Ja pikkulintujaan kanssa. No on kyllä. Keltasirkkuja ja yksi punatukku. Onko tuo punatukku? Onko se se leppälintu, mikä tämä kautta? Se oli tintti tulla. Ja 3 niitä nyt oli. Voihan olla niin kesyjä, ettei ne Mm.